Matti Haikola ottaa täyden vastuun tästä meidän elektroniikkakytkennästä. En noita. Miten se onnistuu? Kävi värryyn ja sitten loput mä oon jättänyt. Se on eri värissä. Kaiutin hommiin asennukseen ollaan aloitettu. Tänne ollaan yritetty vähän laittaa sillä kaikki, että saadaan asiat nyt kaikki on vielä kesken. Näyttäisi olevan 4 ohmin ja 400 wattia RMS. Eli puhutaan aika spidistä midistä. Niin se vai hommat taas edistyy tässä pikkuhiljaa, että valoja tulee lisää. Siellä on nyt takana alumiinipelti paikallaan ja siinä on vielä muutama näitä sivuvaloja, mitkä tulee paikalle. Ja näissä takana olevissa, niin ne on samannäköiset kuin nuo tuolla sivussa on. Mutta näissä on semmonen erikoisuus, että niissä on myös pakkivalo. Joten saadaan niillä sitten kun laitetaan pakki päälle, niin sieltä rupeaa vähän tulee takaa tosiaan valua lisää. Ja ne on nyt siellä paikallaan. Tää puoli on täysin valmista. Siinä vähän pitää vielä liimat käydä fiksaan tuonne, kun se laitettiin silloin alkuun vaan paikalle. Ja ne olisi sitten siinä. Ja sitten tosiaan tänne pitää tehdä kaikki loput kytkennät ja ottaa vähän boksia auki tosta, että pääsee sinne kaikki kytkeen. Ja nyt semmonen juttu, mitä mä oon tietenkin ottanut tosi paljon, eli kaiutin hommiin asennukseen ollaan aloitettu. Mä selitän vähän, että minkälaiset tänne tulee, eli aikaisemmin nähnyt meidän vahvistimet, minkälaiset meille tulee. Niin täällähän on se vahvistin paikka meillä. Eli tänne tulee kaikki vahvistimet ja täällä on sitten toinen puoli niistä. Kerrotaan ihan alusta alkaen, eli meillä tulee isot virtakaapelit, eli akusto meillä tulee tuonne alas. Niin 54 kaapelilla tulee virtasyötöt tänne ylös. Ja sehän on nyt 24 volttinen. Ja sen jälkeen ne menee tuommoiseen jakoblokiin, missä on sitten sulakkeet joka paikkaan. Ja tästä lähtee vahvistimelle sitten plussat ja miinukset lähtee tuosta. No, sitten kun mennään tässä meidän musiikkilaitteista hieman eteenpäin, niin sitähän pitää jollakin saada sitä musiikkia kuulua. Niin siihen meille valikoitu Helixin DSP-3S, jossa on 8 kappaletta sitten näitä lähtöjä, millä pystytään ohjaa sitten eri lailla eri vahvistimia, eli noita RCA-lähtöjä. Se mikä tässä on erikoista on se, että tuotahan ei saa 2/4, niin meidän pitää saada sinne 12 volttia. Ja että me saadaan sinne 12 volttia, niin mehän ei tästä järjestelmästä muuten saada muuta kuin sillä, että me laitetaan sinne 2/4-12 tämmönen DC-DC-konverteri eli muun jännitteen alennin. Nyt, miten tää rakennetaan, niin tapahtuu sillä, että kun meillä on täällä ylhäällä nyt tää virtasysteemi, niin mä otin tästä. Tässä on yksi tämmönen lähtö, mikä ei ole sulakkeen takana, niin mä vein sen tuommoiseen automaattisulakkeeseen. Ja siihen tuli sitten tämmönen Pureluksin paneeli, mitä me ohjataan. Pystyy kaukosäätimellä ohjaamaan, mutta sitä pystyy myös sitten ohjaamaan ihan napilla, eli meillä tulee semmonen kytkinpaneeli. Ja siitä, kun mä painan tämmösen 5 amperin lähön käyntiin, niin siitä menee tänne virta, se muuttuu 12 volttiin ja se menee sitten tälle prossulle, tai siis despille, mikä tämä nyt onkaan. Ja siitä lähtee sitten musiikkitieto vahvistimille. Ja tänne laitettiin sisälle Bluetooth-kortti, eli me soitetaan vaan sillä, että puhelin yhdistetään tuohon laitteeseen ja sitten soitetaan musiikkia siinä. Ja tähän tulee sitten semmonen konduktori, millä säädetään volyymia ynnä muuta. Ja sitä pystytään, että meillä on sitten nuppi, mistä säädetään volyymia, niin semmonen tulee. Meillä oli pussissa just saman tyylinen tää järjestelmä, mutta siinähän meillä oli omaa 12 voltin akusto, ja tässä tulee olemaan 24 voltin akusto sitten vahvistimille, eli 24 volttiset vahvistimet tulee. Tänne ollaan yritetty vähän laittaa sillä kaikki, että saadaan asiat, nyt kaikki on vielä kesken. Niin ei ole niin siististi, että ne vielä fiksataan ja siistetään tuosta. Mutta nyt se mikä on siisti juttu on täällä, eli mä sain Konstaa huijattua tänne hommiin. Se on nyt laittanut tänne, eli meillä on vahvistimet on näin, ja mitä sä oot tehnyt niille? No ihan näitä johotuksia vaan, mitkä menee tonne lähtevät kaiutin johot ja sitten virta järjestelmä sinne kiskolle, minkä sä äsken ite teet tonne toiselle puolelle. Nämähän tulee sillä lailla asiallisesti, kaikkihan on niinku samanväristä johtoa, mutta sä oot nyt sukittanut siihen, että saa oikeasti asiallisen näköiseksi ne. Joo. Niin siinä on sitten niinkö kutistesukka ja on merkattu. Tuolta puuttuu holkit vielä, kun joku unohti ne tonne ylivieskaan. Tää varmaan huomenna laittaa ne. Kyllä. Eli muuten rupeaa kaiutinpihot on nyt sillä, että Joo, ne on kaikki. miten ne tulee, niin ne on paikallaan siellä. Ja saa kyllä tosi hienon näköisesti tuo systeemi. Ja nythän
täältä kun laitetaan sitten kiinni ne lopuksi, niin sieltä ei näy mitään, niin saa oikein asiallisesti ja tälle puolelle ei tule tosiaan mitään muuta kuin RCA-piuhat sitten, eikö ole näin? Tuonne tulee supin kaiutin. Eikö niin supin kaiutin, johon tulee sinne? Miten sekä meillähän supeita täällä ei vielä ole, mutta lähteekö meillä tuosta vain yhdet johot vai otetaanko me tuosta ne kaikki? Kyllä mä tosta yhdet vien ja jaetaan sitten blokilla tuolla takana. Ja täällä näkyy meidän RCA-piuhat ja nyt mitä on tehnyt sitten, niin Konsta kirjoitti meille sitten ylös kaikki, että meillä on niinkö, mikä on, niin täällä on lähöt, erikseen on merkattu, niin kuin täälläkin näkyy, niin on C ja D lähtö on tässä ja samoin täällä kaiutinpiuhat on kaikki merkattu sitten sillä, että mikä lähtö on mihinkin ja mullahan näihin ei ole niitä piirstuksia, että mun pitää sitten soittaa Konstalle, kun sitten menee sormi suuhun tai joku mietintä tulee, mutta nyt on sillä lailla hyvä, että justiin olen saanut paljon kyllä jeesiä tähän ja nyt ne pitäisi tulla kerralla sitten kunnolla, mutta en mä vielä tiedä miten ne soi. Vai soiko ne? Jännä nää. Kyllä nää pelaa. No niin, se on hyvä. Kaiuttimissa on semmonen juttu pitää nyt tehdä näihin, eli nämä kaiuttimet, nää ei ole semmosia niinkö täysin valmiita heti, vaan näitä joutuu pikkusen rakentaa. Saako näitä muuten ihan valmiina pullena? Ei tai kuule saa. Se tulee elikkä meillä on valikoitu tuo CT25 diskantti tänne, kompressiodiskantti, ja sitten tästä joutuu tästä vovvilaisesta niin pölykupi irrottaa ja siitä tulee sitten tommonen torvi ja tästä tulee sitten niinku, onko se koaksaalikaiutin sitten vai mikä tästä tulee? Tää on niinku tämmönen hienousjuttu, mitä ei mun aikana ainakaan ennen ei ole tämmösiä hienouksia ollut, eli tuo myyä alakuussa, niin se on niinku midi, ihan perus, vai sanotaanko sitä niinku midiksi? Kyllä se. Ja sitten niin, että me saadaan diskantti, niin siihen myyään erikseen tämmönen diskantti, joka sitten ruuataan tuonne pohjaan ja tuolla on jenga itse tuolla. Joo, se on valmiina. Ja on isompiakin diskantteja, mutta täällä on ihan tilan puolesta, niin otettiin tää pieni CT25. Varmasti on riittävä tähän tilaan, mutta ulkoilma esimerkiksi niin on vielä isompia kyllä löytyy. Kyllä. Ja sitten nythän se ei voi se ääni tulla läpi, kun siinä on tuo pölykuppi, niin tämä joutuu tästä suolista. Joo, lämmittää ja kyllä se sitä lähtee. Mä en kyllä halua sitä, eli kyllä mä yritän sen Konstalle, että jos se leikkaa, sä kuitenkin niitä muutama oot saattanut tehdä, niin... Joo. Ja on mulla ainakin jotain syyttää sitten, ettei ite mene pilahaa sitä. Tää on kyllä aika jytystä tää tosiaan, mikä tulee, niin se tulee aika siistin näköinen, kun siihen laitetaan tämmönen pillettimokkula, laitetaan siihen, että tää on kyllä melko stydikkä systeemi, niin se tulee tuohon tilalle ja sitten se on tuon näköinen ja se tulee tuonne kattoon. Ja mä vähän sen jouduin tekemään muutosta, eli tuo sen verran korkea on tuo kaiutin, niin jouduin vähän ottaa tuolta pois, niin mahtuu sitten tuo diskantti hyvin tuonne. Ja sehän tässä on hyvä, että kun on tää diskantti, niin normaalisti niin tämä pitäisi päästä vähän niin kuin hengittämään täältä, vai pitäisikö se edes päästä hengittämään? No periaatteessa tuo pienin malli, niin käytännössä ei tuo ihan hirveästi tarvitse kyllä taakse tilaa. Että ennemmin tuo midpass on hengittänyt taaksepäin olisi ehkä tärkeämpi. Mutta tuo diskantti toki tuo vähän siihen asennussyvyyttä väkisinkin, niin kyllä mä luulen, että tämän kanssa selvitään. Kyllä. Ja nämä on nyt niinkö, näyttäisi olevan 4 ohmin ja 400 wattia RMS, eli puhutaan aika stydistä midistä, että siinä voi sitten Kaukona ja Pöytälaaksoihin ihmetellä siellä, että mistä tuo kuuluu tuo hyvä midbasso, mutta ei, kyllä ne on kateoista vihreitä, kun nämä laitetaan soimaan. Mutta tulee varmasti hyvää ja mukavasti, kun pääsee soittamaan, niin pitäisi olla hyvä. Ja nyt ollaan vähän mietitty noita kotelointeja ja kaikkia semmosia, niin näkee, miten se alkaa sitten toimia. Nyt tosiaan supipuolelle meillä ei ole vielä kotelua eikä mitään, näitä ei ole tehty, eli joutuu pojat vähän meitä jeesaa, että minkälainen kotelu siihen tehdään. Niin tulee sitten siitäkin kerralla oikein ja sitten päästä näkemään, minkälaiset supit tulee ynnä muut. Mutta tuo aika makia tuo vahvistin puoli, että siinä ei... Onhan meillä semmonen takaportti siinä vielä, että jos se ei riitä, niin sitten lisätään, mutta... Joo, mutta toki nyt näissä uusissa DD-päätteissä on se hyvä puoli, että näitä pystytään ajaa 2 ohmiin per kanava. Niin saadaan esimerkiksi tuonne uloskin niin sillattua, ne saadaan aika hyvin tehoa kyllä. Mä luulen, että nämä riittää. Yes. Ja nythän se on sillä, että no, meillä ei vielä ulkokaiuttimista ei olla sen kummemmin, mutta yksi vahvasti menee ulos. Tämä soittaa 4 tuomosta
ja tämä soittaa 3 supparia sitten, niin ei paljon vahvistimia tarvii enää ja aika pieni kokoisia, että tää on kyllä aika siistiä, kuinka paljon on pienentynyt nyt nämä supparit, eikö vahvistimet? Markkinoinnista sen verran, että Jaguarillahan ei mennyt silloin hommat ihan putkeen, eli siinä oli joku semmoinen vähän heikompi se niiden markkinointistrategia, ja en tiedä onko siitä syystä käynyt tämmöinen tilanne, mutta täällä olisi Jaguari F-type, eli autohan on tyylikkään näköinen sporttinen peli, väri on punainen, niin kuin mulla on kaikki autot, mutta täällä on kuule joku kolarannut tämmöisen auton, en tiedä onko vakuutuspetos, koska näyttää olevan, että niiden hinnat on mennyt sen verran alaspäin, että voi olla, että joku haluaa myydä sen niin vakuutusyhtiölle. Mutta joka tapauksessa, täällä on auto, mikä on kolaroitu, korjattu, sitten kun se on korjattu, niin siinä on otettu vähän kilsoja pois, niin kuin näkyy, täällä on silloin ollut ajettu aikaisemmin 38 000, sitten silloin yhtäkkiä ajettukin 24 000, eli on otettu vähän kilsoja pois ja tässä on nyt semmoinen oikein hienosti kaikki, eli Jenkeissä kolaroitu, sieltä se on viety Liettuaan, siellä on vähän fiksattu ja sielläkin on kolaroitu sitä ja sitten se on mennyt taas vielä Puolaan, eli tätä on nyt korjannut niin moni ihminen, että mä kyllä ehkä miettisin tämä ostua erittäin paljon, mutta ettei teille käy semmoista, että te ostat tuommoisen pommi, niin katsokaa Car Verticalista koodilla KKM, niin te saatte 20% alennusta teidän hauista, eli jos olet ostamaan autoa, niin tarkistakaa hyvänen aika se. Ja koodi saa myös aktivoitua tuolla videollisia tiedossa olevaa linkkiä pitkin. Nyt jatketaan vielä vähäsen kytkentöjä, niin jos me saataisiin vahvistinräkki paikalle, niin olisi hyvä juttu tälle päivälle. Hyvää päivää. Makia pensselit sulla. Mä en hoksannut niitä ennen kuin vastataan kameran läpi. Joo. Mitä sä oot onko sä ylisähkön hommia tehnyt täällä? Vähän se on tyylistä, mutta en myönnä mitään, että olisin pystynyt. Kyllä. Eli Matti Haikola ottaa täyden vastuun tästä meidän elektroniikkakytkennästä. Ei ole noin pitänyt. Miten se onnistuu? Väri ja sitten loput mä oon jättänyt Riivariin lähtöön. Kyllä. Justiin katsoin, että onko se suorassa. On se tarpeeksi. Tää voi vielä vähän. Ei kyllä sä niin napakasti oot sen laittanut kiinni, että kyllä se siinä pysyy hyvin. Sä rupesit laittamaan pistoria sieltä paikalta. Joo, pistorasia. Eli mä kävin tänään Vieskaa sähköpalvelulta hakee vähän tarvikkeita taas ja sen verran. Sä hait tommosen joka, on muuten peli. Oh. Tällä käy vaan. Mä oon monta kertaa tuommoista haaveilla, että joku kerta mä raaskiin sen sitten ostaa ja nyt mä ostin sen, en ois raaskinut, mutta kuitenkin ostin. Elikkä näytäpä miten se nyt tapahtuu. Siellä on stoppari. Johto tänne, siellä on toppari. Sitten vaan tuohon, ei välttämättä tarvitse pyöräyttääkään, mutta vähänkö tolleen pyöräyttää. Niin sitten lähtee ainakin. Ja sitten sillä on tuo toppari, niin kato, tulee justiin oikea mitta. Joo, tässä on tuolle 1,5 neliö ja 2,5 neliö omaa. Joku kommentoikin aikaisemmin, että että miten sääliksi käy sitä sähköasentajaa, kun on niin paljon että kun kuoriminen on jätetty tekemättä, mutta kyllä ne tuolta saamattiin hyvin kuorittua, niin ei oo hätää. Vähän aikaisemmin tuli siivottua, mutta nyt on pikkusen taas mennyt heikompaan kuntoon täällä tämä. Ja Tepi, mitä sä teet? Mä teen sänkylokeroihin ilmastoin. Kyllä. Eli joku oli kommentoinut siellä ihan hyviä huomioita. Ai kauhia! Miten nui on kato revennyt tuolla? Meidän pitää laittaa läpivienti siihen. Mikä on reve? Se on vähän kummalta puoleen porraa, niin se aina vastapuoleltaan se revii. Tässä molemmilta puolilta kato polttaa tuo alakosa, niin sittenhän se ehkä säilys. En tiedä säilyskö, mutta... Tuli se. Elikkä miksi sä teet nämä tänne? Sen takia, että meidän vaatteet ei homehu täälläkö. Ne on täällä vähän niin kuin suljetussa tilassa, jos laittaa vaikka vähän kosteitakin vaatteita tänne. Jos tuon luukun lyö kiinni, niin vähän vaihtuisi ilma tähän. Kyllä. Eli molempiin päihin tehdään näihin, missä säilytetään vaatteita, niin sinne ilmareijät. Ja sitten porataan vielä tuohon, mikä on tää sängyn pohja, niin tähän näin. Joku sitten kommentoitti ja meidän äiti oli itse asiassa jälkeen, niin se soitti mulle ja sanoi, että kyllä sun pitää tehdä sinne reikiä, että siellä pitää olla, että se patja saa vaihtua ilman, että muuten homehtuu. Täällä on nyt saatu sillä, että pääsee näkemään, miten nämä tulee niin loppuviimeen toimii. Saranat on laitettu tuonne, sitten täällä on meidän omia avaimenperiä laitettiin tähän, niin tästä saa nostaa laatikko ylös. Ja täällä on meillä sitten tämä säilytyslokero kaikille niille kamppeille, mitä ikinä halutaankaan. Tuo vaan tuolla lailla tossa. Noin kiinni. Niin on asiallinen.
Sitten nämä jutut vielä ei ole kerennyt edistyä hirviästi. Että siinä on mä oon nyt siihen ruvennut tekemään, mutta mulla piti ruveta tekemään yhtä asiaa. Eli tänne oltiin tehty jo aikaisemmin tämmönen, mihin me halutaan tuo meidän ohjainpaneeli. Eli meidän pitää saada muutamia juttuja ohjattua tässä. Inverterin ohjainpaneeli. Sitten tässä on se pohjalevy, mikä on tossa. Niin Konsta meille leikkasi akryylistä tämmösen palasen. Ja tähän tulee, tämä paneeli tulee tähän näin. Sitten siihen tulee lisäksi konduktori, eli meidän volumesääjin nappi. Tulee tuohon reikään. Niin me saadaan säätää musavolat sitten siitä. Din, din, din. Ja sitten tämä meidän pureluksi paneeli, millä ohjataan vessanpöntöt ja kaikki mahdolliset jutut päälle, niin tulee vielä tähän. Niin meillä on tuommoinen yksi siisti musta paneeli, missä kaikki on kiinni. Ja se tulee tosiaan tänne. Ja mä en voi vähän tekemään tilaa tänne, että mä saan mahtuu nuo kaikki tuonne. Ja porasin siihen, että se on niinkö, vaan kun se on peitelätkä, niin se tulee näin. Tämä liimataan sitten vaan tänne kiinni, eli se on niinkö näin sitten tässä. Vähän on mennyt tuonne joutu imuroihteen vahvistimiakin sitten, mutta kyllä se siitä. No niin, asentajat, mitä te teette? Metallitöitä. Siinähän muuttuu ihan tasan ja kaikki tuossa Tellingissä, niin se tuli se, mikä vesi? Vesiautomaatti, joo. Automaatti, niin sille nyt piti laittaa tuohon uusi paikka jalalle. Eikö tuo? Nää on mistä. Tuo laitettiin sitten, ne tulee tänne yli, niin nuo 2 palikkaa sinne. Kyllä, eli se saatiin tuotua sillä vähän lähemmäs seinää, niin me saadaan sitten pellitykset ja kaikki nämä oikein. Eli meillä on tosi tarkka tuo keulaus siitä, että me saadaan niinkö mahtuu kaikki sillä, että kun sehän ei saa mennä tietyn pituuden yli tuolta vetopatapista, niin sitä justiin haetaan, että se ei mene liian pitkälle, niin jouduttiin ottaa mahdollisimman lähelle, että saadaan kaikki mahtuu tänne. Sitten tuohon reikulit sille ulkoyksikölle. Kyllä. Huomenna, jos sen, no joo, katsotaan milloin mä saan sen maalle, jos se huomenna puhaltaisi. Semmonen, mitä Juha ei ollut ainakaan tehnyt, niin tähän, kun on nämä näin, niin että saa ne kumitassut, niin tähän pitää ehkä joku mutteri hitsata tai joku tehdä. Pitäisikö siihen, niitähän on semmosia varmaan pitempiäkin, ja menis läpi. Tai että jos siinä olisi vaikka pulttipää, niin sehän kävisi kaas. Katsokko, nyt meillä on ne jenga semmoset kumit. Silloin kun olin Formula Centerillä töissä, niin mulle jäi aina mieleen se, että ne oli puskurikumeiksi, mä oon niitä sanonut, mutta ne ei ole niitä, kun on niitä värinavaiminen Niin semmoset, mitkä meillä oli tässä paikalla, ne oli molemmissa päissä, oli jengatapin pätkät, niin löytyisi semmonen, missä olisi toisella päässä saisi pultilla kiinni ja toista päästä sitten laitettaisiin mutteri. Että voidaan me tehdä sillä lailla. Ei, onhan niitä semmosia, missä on se jenka toisella. Niin. Kokeillaan hommata semmoset, niin ei tarvitse värkätä siihen ja sitten se on muutenkin, kun se maalataan, niin suojata sitä jengaa ja kaikkia, niin päästään ehkä vähemmällä. Siinä olisi johtoja nypitty ja masaa laittu sinne pistorasekin hollille. Nuitahan pitää varmaan sitten vähän värkätä, kun siihen tulee sitä kangasta päälle ynnä muuta. Mutta on nyt laitettu sinne paikalle, niin on hyvä. Ja muutenkin tuli kaikki, eli täällä on liesitulettimessa on pistorasiat ja siellä on pistorasiat ja uuni on takaisin paikallaan ja jääkaapi saa paikalle, kun sielläkin on pistorasiat. Sitten tehtiin Tepi porasi tänne näihin sänkyihin näitä reikiä, eli siihen tuli tänne, että täältä vaihtus ilma, niin täällä on reijät molemmissa päässä tuolla alhaalla ja sitten on tähän kanteenkin porattu muutamat reijät, niin jospa se siitä vähän vaihtus, että en tiedä, että se voi olla, että siinä ei aivan tarpeeksi kyllä vielä ole näitä, mutta on nyt vähän yritetty kuitenkin, niin ei ehkä niin paljon tee sitä, mutta täällä näin. Mä kytkein johtoja. Meillä käytetään samanlaista, mitä kuorma-autoissa ynnä muissa käytetään, niin tulee tämmönen Pureluksin paneeli. Ja sillä täältä me vedetään yhdet johot täältä, ne menee tänne. Ja täällä on meillä sitten kaikki meidän LED-valot, mitkä tulee sänkyihin ynnä muihin. Niin me ei laiteta muuntajia ollenkaan, vaan me käytetään 24 volttia järjestelmää noihin sänkyjen LEDeen. Niin. Tuolla sitten kaikki haarotetaan täällä boksiin sisällä ja saadaan ne sitten tehtyä. Ja muuten täällä alkaa kaiutisysteemit, johot, niin ne alkaa siellä olemaan kohta nipussa, että vielä pitää vähän fiksailla niitä. Tänne tosiaan tulee
johto tuolta ja näissä mustissa menee se 24 jännite ja täältä saadaan laitettua valoja päälle ja pois ja sitten tänne tosiaan vedettiin nelinapasella tämä, niin se me pystytään laittaa yksi semmonen nappi, millä me saadaan sitten kaikki valot päälle, vaikka meillä olisi post-katkaisija pois päältä tuosta sängystä, niin semmonen on siinä yksi juttu mikä tehdään, mutta tää oli hyvä edistystä taas ja kyllä se sitten pikkuhiljaa etenee. Pikkusen siinä pojat teki vielä muutoksia, eli että saadaan näät tosiaan mahtuu sinne, niin tuolta joutui meidän kaasulämmitintä kääntää tuolla vähän kulumaan, että jos se oli ihan normaalisti, niin sitten se ei valitettavasti mahtunut ole siinä, eli se piti kääntää nimenomaan Vinoa, niin sitten Ville, eli Tevi-systeemi, niin teki tuommoisen tellingin, niin nyt se on tuollain Vinossa. Niin se pitäisi olla nyt sitten ok siinä. Eli hommat etenee. Ei muuta kuin katsotaan seuraavalla kerralla mitä sitten tapahtuu, mutta kyllä se valmistuu. Aina vaan päästään tekemään niitä valmiimpia asioita. On meillä tietenkin vielä, että pitää saada sitten takaa ne rautahäkkyrät ja näet tehtyä, niin sehän nyt ottaa omaa aikansa, mutta kyllä se siitä. Eikä.